Videon ensimmäisessä osassa esitellään Delphoi-metodin vaiheet sellaisena kuin niitä käytetään aikuisten maailmassa tutkimuksessa ja kehittämistyössä. Samat vaiheet sopivat myös kouluun, kuten käy ilmi videon toisesta osasta, jossa esitellään Delphoi-metodia kannattelevat pedagogiset ideat. Delphoi-prosessin vaiheet. Kuten mikä tahansa tutkimusprosessi, niin Delphokin käynnistyy siitä, että tunnistetaan joku avoin tutkimuskysymys tai kehittämisen kohde. Niitä löytyy koulusta ja sen ympäristöstä, varsinkin kun tarkasteluja laajennetaan tulevaisuuteen. Tutkimuskohteen voivat keksiä oppilaat, mutta usein sen määrittäjä on opettaja, jota silloin voi nimittää tutkimuksen tilaajaksi. Tutkimusprosessi etenee, kun täytetään muutkin roolit kuin tilaaja. Tärkeä, ellei tärkein tehtävä on Delphoi-managerilla, jonka tehtävä on ensivaiheessa rajata ja tavoitteistaa tutkimuskysymys yhdessä tilaajan kanssa. Manageri tai manageriryhmä suunnittelee, toteuttaa ja raportoi tutkimuksen, eli hänen roolinsa on kutakuinkin sama kuin perinteisellä tutkijalla. Managerin työkalut ovat kysely ja paneeli, joita seuraavaksi kuvataan. Paneeliksi kutsutaan ryhmää erilaisia tarkasteltavan ilmiön asiantuntijoita ja asianosaisia, joita aiheesta riippuen rekrytoidaan sekä koulun sisältä että ulkopuolelta. Osa oppilaista voi keskittyä tiedon hankintaan, muodostamiseen ja jakamiseen paneelissa. Manageritutkijat laativat yhden tai useampia tarkasteltavaan ilmiön kohdistuvia kysymyksiä, joihin asiantuntijat kutsutaan vastaamaan. Jos kysymykset tähtäävät tulevaisuuteen, ne muotoillaan niin, että panelistien näkemykset jakautuvat ilman, että mitään vaihtoehtoa nostetaan toisen edelle. Kun manageri kutsuu panelistit vastaamaan kyselyyn, käynnistyy ensimmäinen Delphoi-kierros. Panelistin vastaus koostuu kahdesta osasta, joista ensimmäinen on tyypillisesti asteikkovastaus ja toinen perustelu tälle skaalavalinnalle. Panelistit saavat managerin säätelemällä aikataululla näkyviinsä myös muiden panelistien vastaukset, joita he saavat myös kommentoida, samoin kuin he voivat muuttaa omia alkuperäisiä vastauksiaan koko vastaamisajan eli kierroksen. Viime vuosina on lisääntynyt niin sanottu real-time Delphi, jossa kysymykset ja vastaukset ovat reaaliaikaisesti avoina koko kierroksen. Real-time Delphissä järjestetään vain yksi kierros, miksi sen voi suomentaa yhden kierroksen Delphoiksi. Useimmiten Delphoi kuitenkin toteutetaan 2-4 kierroksen prosessina, jossa joka kierroksessa managerit tuottavat uusia kysymyksiä. Kysymykset nostetaan edellisen kierroksen kommenteista ja argumenteista. Kierrosten välillä ja lopuksi tuloksia analysoidaan. Tutkimusraportin sisältö voi vaihdella tulosten kuvauksesta, toiminta- ja päätösehdotuksiin ja diskurssianalyyseistä skenaarioihin. Aristoteleen toiminnan teoriassa erotetaan toisistaan tavoite, tilanne ja menetelmätieto. Hänen mukaansa viisas toiminta mahdollistuu, kun ihmisellä on käytössään oikea käsitys nykytilanteesta, tieto ja ymmärrys siitä, mihin pyritään, eli tavoite, ja keinot, eli menetelmät, saavuttaa haluttu tavoite. Delphoi-pedagogiikka operoi kaikkien kolmen tiedon parissa. Delphoi on sokraattinen metodi, jossa kysymykset ovat vastauksia tärkeämpiä. Yksinkertaiset kysymykset pakottavat ajattelemaan asioita uudella tavalla, ja ohjaavat tutkimusmatkoille, joiden päätepiste on aluksi tuntematon. Delphoin avaintoimija on Delphoi-manageri, joka voi olla opettaja tai oppilasryhmä. Manageri laatii kysymykset, jotka sijoitetaan tulevaisuuteen. Tarkasteltavasta ilmiöstä riippumatta mahdollisia tulevaisuuksia on monta, ja se vaikuttaa prosessiin, joka voi sisältää useita kierroksia kysymyksiä, keskusteluja ja vastauksia. Tiedon muodostaja on asiantuntijaryhmä, jota nimitetään paneeliksi. Tulevaisuuskysymykseen on useita oikeita vastauksia, minkä vuoksi niitä arvotetaan sen mukaan, kuinka hyvin ne osataan perustella, eli argumentoida. Vastaaminen ja perusteleminen on anonyymiä, jotta argumentointiin liittymättömät valtasuhteet tai henkilökohtaiset ominaisuudet eivät vääristä vastaamista. Hiljaiset ja hitaat saavat myös mahdollisuutensa. Managerit pyrkivät fasilitoimaan niin, että ensivastaamista seuraa toisten vastausten arviointi ja vastaajan myötäkommentointi, joka johtaa dialogiketjuihin ja uuteen tiedon muodostukseen. Paneelin oppimisen tärkeä tunnusmerkki on se, että joillakin panelisteilla alkuperäinen kanta hyvin syin muuttuu. Delphoissa argumentoiva keskustelu ja yhteisöllinen tiedon muodostus
on Delphoi-prosessin tärkein laatu. Sen onnistumiseen vaikutetaan valitsemalla paneelin monimuotoinen ja tietoinen vastaajaryhmä, jossa ovat edustettuna tarkasteltavan ilmiön eri asiantuntija- ja intressitahot. Asiantuntija- ja asianosaisuusryhmät luokitellaan, jotta panelistien välisiä rakenteellisia eroja voidaan tarkastella myöhemmin. Paneelin koko pyritään pitämään sen kokoisena, usein 15-30, että se mahdollistaa ryhmän jäsenten välisen sujuvan vuorovaikutuksen. Koulussa ryhmittelyä voi lähestyä myös roolipelin kautta. Koulussa harjoitellaan ja opitaan enimmäkseen sitä, mitä joku muu, kuten opettaja, on jo oppinut. Tällainen oppiminen on uusintavaa ja tärkein osa systemaattista koulutyötä. Mitä pitemmälle kouluissa edetään, sitä enemmän on tilausta myös sellaiselle oppimiselle, jossa opitaan sitä ja sellaista, mitä ei aikaisemmin ole tiedetty tai osattu. Uudistavassa oppimisessa käytetään yksilöiden aivoja ja taitoja, mutta yhtä paljon tarvitaan aivojen välistä oppimista ja yhteistoimintaa sekä osaamisten yhdistelyä. Delphoi-pedagogiikka on työkalu koulun uudistavaan oppimiseen. Yhteenvetona voidaan todeta, että Delphoi kuuluu yhtenä toiminnallisena mallina tutkivan oppimisen menetelmäkirjoon. Tutkiva oppiminen on pedagoginen malli, jossa toimitaan tieteellisen tutkimuksen tapaisesti. Pyrkimyksenä on ymmärtää ilmiötä tai ratkaista monimutkaisia ongelmia. Uutta tietoa rakennetaan sosiaalisesti ryhmässä, mutta tietoa etsitään myös yhdessä sovitun työnjaon mukaisesti. Löydettyä tietoa analysoidaan ja käsitellään kriittisesti ryhmän istunnoissa. Oppiminen tapahtuu spiraalimaisena prosessina siten, että ilmiötä tarkastellaan yhä syvällisemmin. Työn edetessä kohde täsmentyy uusien kysymysten avulla. Delphoi-pedagogiikka on menetelmä oppia, jossa oppimisprosessi käynnistetään sokraattisilla kysymyksillä, jotka ovat käyttövoimana dialogille, jonka päämääränä voi yhtä hyvin olla saman tai monimielisyys jostain asiasta tai ilmiöstä, joka on sijoitettu tulevaisuuteen. Ensimmäisessä vaihtoehdossa pyritään valmistelemaan ryhmän yhteistä päätöstä. Jälkimmäisessä prosessissa muodostetaan erilaisia mahdollisia ja perusteltuja tulevaisuuden skenaarioita. Kummallakin lähestymistavalla on paikkansa, kun kontekstina on yksilöoppimista painokkaammin, ryhmän tai yhteisön oppiminen ja toiminnan kehittäminen. Summattuna Delphoissa on kyse tutkivasta oppimisesta, jossa on myös tietoinen pyrkimys vaikuttaa tiedolla ja vuorovaikutuksella.